Ja näin tässä ajelemme tällaista suomalaista lähimatkailua. Nousemme juuri tässä Suomen pisimmälle, tällä hetkellä pisimmälle sillalle, eli Reppaluudon sillalle, joka on pitkä 1045 metriä. Tämä on oli itselle semmoinen mahtava kokemus, tämä Raippaluoto, tuommoista hienoa saarimaisemaa ja mukavia pikkukahviloita, ja aivan erityisesti siellä on tuommoinen paikallinen olutpanimo Kvarken, josta sitten löytyy oikein mahtavia ja mahtavan makuisia olusia. Sää oli hieman tuommoinen sateinen ja näin poispäin, mutta välillä aurinko paistoi ja välillä oli ihan ok olla. Isot vierasvenesatamat, ja tässä kuvassa juuri niin tällainen levähdyspaikka, aika erikoinen, TVL:n aikoinaan rakentama. Toi siltahan valmistui vuonna 1997, siihen asti oli toi lossiyhteys tuonne saareen. Ja tässäpä tämä silta nyt näkyy, että tämä oli yksistään tämä jo ihan näkemisen ja kokemisen arvoinen, koska ne ei ollut aikaisemmin tuolla tullut käytyä. Eli suosittelen ne matkailukohteeksi.